Taas mennään. Tänään on nelinpeli, duppeli, sulkapallotermeen tuplapäivä. Mikä viba? Hyvä. Toivottavasti ei liikaa tupliitu tänään. No ei niitä kannata lyödä. Harri, sä oot hakemassa vähän fiiliksiä täältä jääkiekkokaukalo viereltä. Miksi näin? Vähän vaikutteita katsoin. Jätkillä napsahtelee noin syötöt aika hyvin. Mä ajattelin, että mä napsauttelen samalla lailla viivoille. Kyllä siitä lähtee. Täällä on ihan hyvä meininki. Haetaan vähän tunnelmaa. Täällä on hyvä tämmönen hustle käynnissä. Tästä on hyvä lähteä Erittäin hyvä. ottelua kohti. Se oli hyvä herätyskello. Nyt voidaan mennä kentälle. Hub. Viimeiset fiilistelyt otettu taas. Ei tässä voi muut sanoa, kun että paranee koko ajan. Hirveä fiilis. Se on oikein Tänään se räjähtää. asia. Come on! Kimi, miltä poikien tupla näyttää? Ihan hieno. Hyvä fiilis kun täällä ja lyönti kuntoon. Massa koputeltu pois. Kohta taas kehissä. Taas on hyvä fiilis. Harrin peli näyttää hyvältä, muut tuntuu hyvältä. Kimi tuntuu hyvältä. Joukkoa tuntuu kaikki olevan hyvin. Lähdetään taistelemaan. No, hyvä päivä. Hyvä päivä. Normipäivä. Meillä on Jarkon kanssa vähän sellainen tilanne, että ei oikein ole samanväristä vaatetta. Mutta onneksi meillä on mukana meidän Henkka, Kone, Bitch, Kontinen. Mä otan siltä vaatteet. Otat niinku. Näin. Ja näillä vaatteilla ei hävitä duppelia, se on selvä. Jos joku on varmaan, se on aivan varma. Ruotsin värit ja pinkki jalkateippaus. Oletko Perje Bögelsson? Ei. Timo, Cobra, Niemi. Kannustan Kiovan Dynamo. Henkka, mitkä fiilikset Jamin piinapenkissä? Ei tässä hirveä piinapenkki on. Vähän tiukkaa on. Ihan hauskaa. Mikä on tiukkana? Hartialihakset varsinkin. Tää kipsi aiheuttaa sille oikein rentoa tää käden toiminta. Kiitos Henkka. Ole hyvä. Suomi! Showtime! Tilanne tällä hetkellä 7-6-2-3 Reikillä häviöllä toista erää. Miten menee? Hyvin menee. So far so good. Onks katse pysynyt kentällä? Pelin aikana tauolla mä aina leputan silmiä täällä sivulla.
Jatka sama malli. Kyllä. 1-1 erissä, mutta ihan luottavaisin mielin vielä täällä katsomassa. Miltä poikien peli näyttää? Hyvältä näyttää, että vähän fiilistä nyt tähän kolmannen alkuun, niin kyllä sieltä tulee. Tilanne raportti. 2-1 erissä häviöllä. 3-0 ja hoitaa 4. Tällä hetkellä näyttää siltä, että Slovenia tulee näkemään meistä enää vaan kantapäät. Me ollaan matkalla voittoon. Tilanteessa, Niin. Tästä hetkellisesti on tosi pettynyt, mutta sitten taas positiivisella fiiliksellä niin huomisen